No niin, siellä Tiina, meidän auvoisa emäntämme, näytti peukkoa. Se tarkoittaa sitä, että päästään aloittamaan tämä, voisi sanoa, että historiallinen tapahtuma. Musta on ihan älyttömän hienoa olla mukana täällä lanseeramassa Rock Academia Helsinkiin. Turussahan tällainen Rock Academia on toiminut jo jonkin aikaa ja oi oi, nyt myöskin pääkaupunkiseudun tyypit pääsevät tähän mukaan. Kyse on siis hankkeesta, jossa otetaan kourallinen bändejä niin sanotusti siiven alle ja pidetään heistä hyvää huolta, annetaan valmiuksia muusikkona toimimiseen, mitä kaikkea siihen liittyy. Ja no, en tiedä, tietääkö siellä netin puolella vielä kaikki tyypit, että mitkä bändit ovat valikoituneet. Jos ei ole tietoja, ei hätää. Kohta nimittäin luetellaan Helsingin, Vantaan ja Espoon Rock Academy-bändit. Mutta ennen sitä on aika hieman puhua siitä vielä, että mikä tämä Rock Academy oikein on. Ja sitä varten haluaisin pyytää lavalle vielä Tomi Arvaksen Turusta. Hän on toiminnanjohtajana siellä sekä Mark Bernein. Missä te olette? Hip hip. Ottakaapa siitä mikrofonit mukaan. Ei ole väliä, siinä on kummallekin on ihan oma. Toimii. Ensinnäkin tervetuloa tänne Gloriaan, miltä kiitos, nyt tuntuu. Heta, kiitos. Kiitoksia, hyvältä tuntuu. Mutta varmaan vielä paremmalta tuntuu ajatus siitä, että nyt Rock Academia on todella laajentunut täysin uusille urille. Tullaanpas tänne jo vähän valoon päin, kiitos. Spotlight. Kyllä. Joo, mistä idea lähti Turun Rock Academian laajentamiseen? No, meillä on Markin kanssa molemmilla semmoinen reilu 20 vuotta töitä takana eri musabisneksen puolilla ja laitettiin päät yhteen ja ruvettiin miettimään, että mitä voisi tehdä muuta bändien kanssa kuin keikkailua ja sitä perinteistä. Sitten meni pari viikkoa, niin meillä oli periaatteessa runko kasassa ja ruvettiin tekemään. Ei se ollut sen kummempaa. Joo, ei me kysytty sitä keneltäkään, me ilmoitettiin vaan, että nyt on Turun kaupungilla tämmöinen toiminta ja esimiehet oli sitten innoissaan siitä. Okei, tehkää vaan. No joo, kun lehdessä lukisit jo, niin Valitettavasti esimies joutuisi lehdestä lukemaan, että meillä on tämmöinen toiminta käynnissä. Meillä oli hyvä suunnitelma ja se on nyt todistettu hyväksi, kun 4 kaupungin sijaan, mihin me rahoitus saatiin, niin nyt on tämä pääkaupunkiseutu, kun lähti messiin, niin nyt onkin sitten jo 8. Että ketkä kaikki muut ovat sitten mukana vielä nyt pääkaupunkiseudun ja Turun lisäksi? Turku, Tampere, Jyväskylä, Joensuu, Helsinki, Vantaa, Espoo ja Rauma. Rauma. No Rauma. Paikoista Rauma. Miksi juuri Rauma? Tulihan no itse asiassa he lähestyivät meitä. He lähestyivät meitä ja ne oli niin innostuneet ja se on niin lähellä siinä, niin me pystytään yhdistämään. Tavallaan me pystytään tuomaan ne jengi sieltä klinikoille meille Turkuun. Ja mä luulen, ja meillä on Tomin kanssa sellainen näkemys asiasta, että pienissä kaupungeissa saattaa toimia ehkä vielä paremmin. Toki Helsinki on ainutlaatuisessa kokoluokassa ja koko pääkaupunkiseutu on ainutlaatuinen kokoluokka ja toivotaan, että tämä menee sitten taas sen takia hyvin nämä jutut, mutta pienissä paikoissa toi toimii. Jengi treenaa siellä ja ne soittaa ja ne dikkaa. Bändin musiikki on tärkeä. Ja kyllähän te Turussakin olette jo lehtiin päässeet. Ilmeisesti eikö Wasp-kitaristi Douglas Blair esimerkiksi ollut mukana tässä hankkeessa? Kertokaa vähän, mitä muuta te olette tähän mennessä Markki tehneet. Voi kertoa. Markki on periaatteessa syyllinen tähän hommaan, että se on sen nakittanut mukaan, mutta Douglas on tosiaan vähän niin kuin muuttanut Turkuun. Joo, ja sai oleskeluluvan Suomeen 8 vuodeksi ja päämaja on nyt sitten niin kuin Turussa tämä nyt seuraava 2 vuotta. Mä treffasin herran, mä teen paljon noita lavamanuhommia kesäsi silloin, jos ei ole omaa keikkaa, niin mä menin sitten komentelemaan jengiä ja näyttämään kelloa kaikille. Ja Waspin on monta kertaa, tai heidän kanssa ollut duunissa monta kertaa, niin sit kysyin, tai Douglas itse asiassa kysyi muut, että mä oon ajatellut, että mä pitäisin kitaraklinikon, ja mä oon, let me tell you about our project. Ja siitä se lähti, ja se oli just ja just tehtynyt ehkä lopettaa sen ensimmäisen klinikan, kun äijä kertoisi, että I wanna be involved more. Ja nythän meillä kävi Dan Reed myös viikko takaperin ja Carlsonin Janille kiitos siitä, Kamu. Äijä yhdisti meidät suuri sankarini ja hän on nyt itse asiassa just eilen ilmoitti ja sovittiin tämmöinen minirundi. Tullaan myös Helsinkiin niin huhtikuussa. Kaiken näköistä ukkoa on liittymässä rinkiin ja tukemaan tätä hanketta. Ja mun mielestä on tosi makeeta, että siis ihan niin kuin ykkösrivi tyypit on siellä käsilipassa ja haluaa olla mukana. Varmaan kertoo siitä, että usko suomalaisiin nuoriin on myös kova. On ja siis myös suomalainen musiikkibisnes on erittäin laajasti mukana. Eli meillä on levyyhtiöitä, ohjelmatoimistoja, yhteistyökumppaneina. Eli Turussa esimerkiksi meillä on nyt 3 vuonna niin Rock Academyn bändi ollut soittamassa Ruisrockissa, mikä ei ole niin kuin ihan itsestäänselvyys. Tampereen South Park on aloittanut meidän kanssa tänä vuonna ja
karjurokko ollut jo monta vuotta. Ja tässä Santa Cruzin jäbät on esimerkiksi jo toista kertaa, tietenkin Helsingissä nyt ensimmäistä kertaa, mutta et kun kotimankin eturiviä äijät tukee tätä hanketta, niin ollaan kyllä häkeltyneitä ja kiitollisia. Mutta painetaan päälle vaan, kun kaikki vielä nyt sit tuntuu tukeva. Kertokaa Pähkinänkuoressa, mitä Turussa on saatu nyt aikaa? Mitä te olette niiden bändien kanssa tehneet? Muuta kuin ruisrokkia esimerkiksi. Siis nämä tämmöiset festarikeikat on ihan se niin kuin kirsikka siinä kakun päällä, jos tehdään tarpeeksi duunia. Eli bändit on sen 2 vuotta meidän hoteissa ja se on kauheata määrää studiotunteja, keikkoja ja sitten näitä klinikoita. Markki vastaa siitä studiopuolesta, niin se on ihan armotonta piiskaamista, että ei tämä ole mikään tosiaan lepopaikka, että ainoastaan sillä, että tekee duunia, niin voi päästä eteenpäin ja se tulee aika konkreettisesti tosi esille. Eli tolleen tiivistetysti, niin tämä studiohomma menee sille, että meillä on 2 viikon välein studio ja esituotantojen kautta valmiiksi master-tuotteiksi. Eli ihan sama systeemi, mitä suuret levyyhtiöt lanseeraa, että ne antaa tuottaja sun mukaan ja se esituotetaan. Ja ihan normaali, mutta se, että se ei vaan maksa sillä bändillä mitään, eikä ne on vielä siinä kohtaa myyneet sielua meille, eikä saatanalle. Mutta joo, tässä ei tosiaankaan mitään papereita allekirjoiteta bändien kanssa, että perustuu vapaaehtoisuuteen, mutta aktiivisuuteen, että sitten pitää myöskin käydä näissä, mitä tarjotaan. Ja eikö näin, että opetus- ja kulttuuriministeriö on myös mukana tukemassa? No aika vahvasti, kun ne antoi 560 000 € tähän hommaan, mikä on aika ennenkuulumaton summa rockmusiikin tukemisella. Mä oon samaa mieltä. Ja tää on semmoinen juttu, että tämä koko hanke nostettiin valtakunnalliseksi kehityshankkeeksi yhdeksi niistä, niin ei ole rockmusiikkiin noterattu ikinä tällä tavalla valtion tasolla. Sitten siinä on, jos joku yleisöstä on apurahoja joskus hakenut, niin siinä OKM-rahassa oli myöskin se erikoisuus, että ne antoi sen suoraan meille 3 vuodeksi. Eli ei tarvinnut joka vuosi hakea uudestaan, vaan että 3 vuotta saadaan tehdä ihan rauhassa töitä. Pakko vielä siihen lisätä, mikä on vielä elviksempi, vielä se, että ne sanoisivat, että käytette niin kuin parhaaksi, näette, että te olette meidän asiantuntijoita. Että se on hirveän hankala ja monimutkaista yleensä noin rahoitusjutut, mutta he uskovat tähän hankkeeseen ja meihin. Niin hyvä näin. Kiitos siitä. Nyt tänään julkistetaan pääkaupunkiseudun Rock Academy-bändit ja artistit. Minkälaisiin asioihin heidän pitäisi, minkälaisia juttuja te haluaisitte, että he ovat valmistautuneita tekemään, tai mikä on se juttu, millä tässä hommassa pärjää? Siis se kova työn tekeminen, tietysti kun he on jo bändejä, niin heillä on jonkunnäköinen visio siitä, mitä he haluavat olla musiikin kanssa tekemisissä. Niin kuunnellaan, mitä puhutaan, eli kun täällä käy niitä klinikan pitäjiä, maan eturivin artisteja ja musiikkialan ihmisiä, niin kannattaa oikeasti kuunnella, mitä ne puhuu, ne on aika hienoja tilaisuuksia. Turussa ehkä yksi lämpimimmistä tilaisuuksissa on ollut se, kun Mikko von Herzen tuli puhumaan tekijänoikeusasioista, ja loppupeleissä se paljasti koko veljeskatrana talousasiat meidän porukalle, niin kuin, että ei, älkää kertoko eteenpäin. En mä tätä saisi teille kertoa, mutta mä nyt kerron kuitenkin, koska teidän pitää tietää. Et se on hieno nähdä, kun huippuäijät avautuu nähdessään näitä nuoria versioita itsestään, että rypyttömiä ja ei harmaa hiuksisia ja partaisia versioita tavallaan itsestään, muista omat kaverit ja se aiheuttaa samanlaisen reaktion lähes kaikissa ammattimiehissä, että ne haluaa kertoa, ne haluaa opettaa ja jakaa. I want to share. Sharing is caring, niin kuin Douglas sanoisi. Mutta siinä on 2 vuotta aikaa, eli siinä ei ole mikään kauhea kiire heti tehdä. Siellä on tietty nuoria ihmisiä, niin on kouluja ja armeijaa ja jollain onnettomalla on avioliittojakin. Niin täytyy ne ottaa huomioon siinä aina, että ei onnistu lyhyessä ajassa kaikki asiat. Mark, sä oot itse myös muusikko, sä oot ollut monissa liemissä keitettynä tuolla. Pahamaineinen. Kyllä, kyllä. Niin onko tässä sellaisia ohjeita tullut, mitä sä olisit itse tarvinnut silloin aikanaan, ja jos, niin minkä sä nostaisit kaikki ehkä semmoiseksi tärkeimmäksi hommaksi? No joo, mä aina sanon sitä, että mä olen 44 vuotta nuori. Mutta jos tämmöistä olisi ollut jaossa silloin joskus, kun itse aloittiin, tai silloin, kun rupesi pääsemään sille vakavammalle tasolle siinä 18-19-vuotiaana, niin uskallan sanoa, että saattaisin olla eri paikassa nyt. Koska niin, sano paremmassa, mutta eri paikassa, koska myöskin tämän duunin tekeminenhän on ihan mahtavaa ja jotain aivan ainutlaatuista. Ja kiitollisena joka aamu menee döihin, mutta noin niin kuin tiivistetysti, niin me ollaan se opetus, niin sanottu opetusohjelma, tai se, miten tätä hommaa tehdään, niin rakennettu just sillä tavalla, että keskusteltu alan ihmisten kanssa ja
mitä me oltaisiin tarvittu silloin, mikä olisi nopeuttanut sitä. Eli se on nimenomaan rakennettu silleen, että mitä, jos sen olisi itse joskus saanut, niin mitä se olisi tuonut. Niin nyt koitetaan sillä tavalla se antaa noille junnuille. Junnujen ehdoilla. Sitä paitsi kun sä imet nyt kaiken tämän tiedon, niin mitäpä sitten tapahtuukaan sinun yhtyeillesi, ei voi tietää. No joo, ei sitäkään voi tietää. Olkoot sanasi profeetan sanat. Markki sainaa itsensä ennen pitkään. Rock Academylle. Pitää itse itsellensä klinikan. Hienoa. Ja tuottaa itseään. Nyt kun todellakin uusi projekti kokonaan täällä alkaa, ollaan uusissa kaupungeissa, onko teidän mielestänne jotain sellaista erityispiirrettä, mikä nimenomaan pääkaupunkiseudulla on ehkä hedelmällisempää, ehkä helpompi tehdä tai jollain muulla tavalla eri tavalla kuin Turussa? Varmaan se verkostoituminen on täällä helpompaa kuin missään muualla, koska meillekin tulee melkein kaikki klinikan pitäjät pääkaupunkiseudulta. Turussa ei ole musiikkibisnestä ja sivutuotteita sille. Mutta tuossa kun ollaan noita muita kaupunkeja kierretty, niin kaikissa niissä kaupunkeissa on ne omat kuvionsa. Se on jännä, että vaikka välimatkat on näin lyhkäisiä, niin Tampereella on ihan erilainen bändimaailma, Jyväskylässä ja varsinkin Joensuussa sitten taas. Kyllä mä sanoisin, että täällä tulee, Turussa ainakin se on, niin kuin, kun me ollaan nyt 4. vuosikurssi, meillä on menossa, eli meillä on 24 bändiä tässä ollut mukana, niin ne on muodostanut semmoisen oman bossensa. Ne käy katsoa keikkoja ja tuuraa toisiaan, mikä on niin kuin mun mielestä ihan todella tärkeää, että se bändi ei ole yksinään missään treenikämpällä. Mä kuvittelisin, että täällä tulee tapahtua ihan samanlaista. Joo, ja todennäköisesti nopeammin. Ja se, mikä oli jo heti huomattavissa, kun Tiina lähetti ensimmäisen tiedotteen, missä Tiina on? Jossain se on täällä. Eli siis kun puhutaan Tiinasta, niin hän on Tiina Toivonen, joka on täällä. Hän tulee olemaan vastuuhenkilöitä täällä. Kyllä, kyllä. Otetaan pienet väliaplodit Tiinalle, hyvä, Tiina! Koska hän on tehnyt mielettömän työn jo tähän mennessä. Mut tosiaan, kun Tiina lähetti ensimmäisen tiedotteen medialle, niin Iltalehti ja Iltasanomat ja nämä pääkaupunkiseudun lehdet nappasivat siihen heti kiinni. Ja siihen mennessä meillä oli vain yksi juttu Iltalehdessä, just Douglasin myötä, kun Douglas oli täällä heilumassa. Niin sitä kautta. Mutta kyllähän tämä tosi tärkeä on saada, kun Helsinki on kuitenkin kaiken musiikin se suurin keskus Suomessa. Niin, tai koko pääkaupunkiseutu nimenomaan. PKS, mä oppisin, että se on pääkaupunkiseutu, PKS. Hei, sen verran vielä pitää tarttua äskeisen kommenttiisi siitä, että kuinka bändi, tavallaan se ilmapiiri on hyvin erilainen näissä eri kaupungeissa. Ihan uteliaisuutta, minkälainen se on niin kuin sit täällä turkulaisten silmin, täällä pääkaupunkiseudulla? Minkälaisia me ollaan? No, mitä toistaiseksi ollaan bändejä tavattu, niin ihan samanlaisia nuoria ne on, mutta jotenkin se niin kuin tekeminen on erilaista. Että selkeästi kun ollaan isommassa kaupungissa, niin se tuntuu erilaiselta. Ei sitä on hyvin vaikea sanoa, mutta Turku on oikeasti niin pirun pieni kaupunki, että kun siellä kaikki tuntee toisensa. Niin täälläkin aika pitkälti, älä sure. Niin, ja nämä piirit on pienet, mutta kyllä niin kuin se on suoraan verrattavissa murteeseen tavallaan. Kun paikallinen murre, niin paikallinen se on suomea. Kaikki ymmärtää sen suomeksi, niin kuin esimerkiksi täällä tai Turun murteenkin kaikki ymmärtää suomeksi. Mutta se on Turun murretta. Niin se on samantapainen ero näissä kaupungeissa. On semmoinen vire, se tila, niin kuin se vire on vähän erilainen kaikissa. Ja bändit on erilaisia. Et Jyväskylässä on esimerkiksi paljon semmoista progressiivisempaa kamaa. Ja Tampereella on sitten vähän niin kuin päästä päähän. Mutta tämä on mun mielestä puhtaasti hyvä asia ja mielenkiintoinen juttu. Ja sitä pitää itse asiassa tukea sellaisena. Että mehän ei haluta muuttaa ketään. Me halutaan vain hio ne timantit valmiiksi ja antaa näille ihmisille vähän kättä pidempää sanotaan, että ne pärjäisi tässä tylyssä bisneksessä. Ja tuossahan on nyt aika hyvät mahdollisuudet niin kuin päästä tekemään Suomen rundia, kun meillä on 8 kaupunkia, niin siinähän niihin muihin bändeihin ja niiden erikoisuuksiin niin äkkiä tottuu. Joo, ja anteeksi, että sen vertaan vielä, niin kuin nimenomaan pääkaupunkiseudulta, eli heti kun aloitettiin tätä hommaa, niin sitten nämä tyypit rupesivat suunnittelemaan heti semmoista, joo, mennään tekemään rundia 8 kaupunkia, ja ihan varmaan tehdäänkin, mikäs siinä? Kyllä, kuulostaa ihan loistavalta ja pitää sanoa, vaikka olettekin Turusta, ymmärsin joka sanan, mitä sanoitte. Hienosti. Mä sanoin, meni. Kaikki sen ymmärtää. Se ei täällä Itä-Suomessa aina itsestäänselvyys, että ymmärretään Länsi-Suomea. Siis näissä syrjäisissä, itäisissä rannikkokaupungeissa. Nämä pienet paikat, joo. Kyllä, kyllä. Suuri kiitos teille, Tomi ja Mark. Kiitos, Heta. Ja seuraavaksi päästetään sitten pääkaupunkiseudun tyyppejä vähän ääneen. Yes. Aplodit Nisse. Heille. Kiti. Ja seuraavaksi Nils Nisse. Nordlin, tulehan tänne lavalle. Nyt on niin täpäkät valot, ettei enää yhtään, mistä joku tyyppi tulee. Aplodien saattelemana tietenkin hän saapuu.
No niin. Missä sä oot Vantaan? Hei, hei. Vantaan puolelta. Etkö? Ei kun Espoo, anteeksi. No niin. Jos on kolme, mistä voi mennä silleen niin kuin tietty prosentuaalinen osa oikein, niin sehän meni aivan. Se kaksikielinen vähemmistöryhmä. Kyllä, kyllä. Millä tavalla teillä on valmistauduttu tähän Rock Academyin? Niin, no sanotaan näin, että ihan ensi töikseni mun täytyy sanoa, että mä olen, tää lämmittää niin sydäntä tämä, että me ollaan kohta vuosi tehty pohjavalmistelutyötä tämän projektin eteen, ja nyt tämä tällainen niin kuin muuttuu lihaksi niin sanotusti tässä niin kuin tänään. Konkretisoituu tämä vuoden kestänyt ennakkovalmistelutyö, niin kyllähän tämä ihan mahtavalta tuntuu. Minkälaisia hankkeita, minkälaisia juttuja nyt ensimmäiseksi nämä bändit pääsee tekemään? Teillä oli joku bändiklinikka ainakin, eikös juu? Joo, tämähän on niin kuin varsinainen koko pääkaupunkiseudun kick-off-tilaisuus, eli Espoossa toiminta on oikeastaan jo alkanut muutama viikko sitten, tai jos mennään vielä vähän taaksepäin, niin meillä oli kesällä tilaisuus viedä toinen meidän Rock Academy-bändeistä tuonne Puolaan tämmöiseen kansainväliseen Union of the Baltic Cities -bändikatselmukseen, ja Dawn-yhtye siellä edusti Espoota ja Suomea ja pärjäsi tosi hyvin, ja se oli ikään kuin semmoinen niin kuin Rock Academyn kick-off meillä tuo Espoossa kesäkuussa, ja bändit, meillä on Crossroads ollut kaksi kertaa käynyt studiossa jo, äänittänyt kaksi albumillista materiaalia siellä 8 tunnin aikana, eli pojat on ottanut miehekkäästi tämän kanssa tämän Rock Academyn oikein tosissaan, sitoutuneet hienosti molemmat bändit Espoossa, ja nyt myös varmaan uskon näin, että sitten tietysti tämä kaikki muutkin Helsingin ja Vantaan bändit samalla lailla, että nyt pikkuhiljaa päästään tutustumaan heihinkin. Ja tämän kick-off-tilaisuuden jälkeen niin seuraava meidän yhteinen tapahtuma on tuolla Östersundomin nuorisotilalla pidettävä Rock Academy Band Camp 25.–27. syyskuuta. Siitä tulen lähettämään teille tämmöisen leirikutsun kaikille bändeille. Ja siinä tulee kaikki nämä Rock Academy -bändit samaan tilaan. Teemana siellä on tämmöinen sanotustyö, ja tavoite saada sinne vähän ulkopuolisia ohjaaja-apuja myöskin. Siellä on mahdollisuus, jos on keskeneräisiä kappaleita, niin niitä vähän hioa ja viilata siellä ammattilaisten opastuksella ja myöskin silleen vähän sit tutustua toisiimme. Ketä sinne tulee sit ammattilaisia? Niitä ei vielä voi paljastaa. Okei, se on salaisuus, ei puhuta vielä niistä. Sulla on itsellä Symphony X:n paita, pitää sanoa omiin suosikkibändeihin, niin myös lukeutuu tämä. Ja loistava Paradise Lost -biisi, yksi suosikeista, niin kertooko tämä nyt jotain Espoon yleisestä musiikkimieltymyksestä? Ei, se kertoo vaan mun henkilökohtaisesta musiikkimieltymyksestä. Eikä se ole niin kuin se, meillä on tosiaan ja niin kuin koko PKS-linja, tämä Rock Academy niin kuin terminä on ehkä hiukan harhaanjohtava, eli tämä ei ole millään lailla kengereen rajoitteinen akatemia, eli kyllä täällä ihan hiphopparit ja myöskin räppärit ja muut, kaikki musiikin lajit, eri genret, enemmän kuin tervetulleet. Kerro. Just näin. Kyllä. Markilta tulee näitä viisauksia ja on tullut matkan varrella. Varmasti tulee lisää vielä tässä. Se on hyvä, kun nämä kommentit, mitä tuolta tulee, nehän ei mene nettiin ollenkaan, niin nämä meidän reaktiot on varmaan hirvittävän huvittavia. Mutta ei se mitään, nauttikaa siellä netin ääressä tekin. Vielä lyhyesti kerro siitä, että onko nimenomaan pääkaupunkiseudun bändeissä, nyt sä tiedät, ketä pääkaupunkiseudun bändejä tänne on kiinnitetty, niin sellaisia tapauksia tai sellaisia tyyppejä, joista sata varmasti tulevia rokkitähtiä tai suuria poppitähtiä, vai tuleeko heistä kaikista sellaisia? Niin, se on vaikea mennä sanoa, ja mä en ole yhtään pettynyt, vaikka ei tulisi, koska mun mielestä sitten, niin kuin, jos ajatellaan jotenkin tämän koko homman tarkoitusta, tämä on niin kuin kehittämisprokkis, ja sanotaan näin, että niin kuin Markin sanoja lainatakseni, ja jälleen näitä viisauksia, eli yksikään bändi ei ole aikaisemmin lähtenyt projektista, nyt ei vitti kiroilla, jos ollaan netissä, niin kuin sanotaan huonompana kuin
sinne tullessaan, ja mun mielestä silloin on onnistuttu, jos näin on. Mutta sanotaan, että kyllä mulla henkkohtaisesti semmoinen tietty fiilis on, että täältä joku bändi saattaa ihan breikatakin, ja silloinhan me ollaan tietysti ylpeitä siitä, kun ollaan ollut oltua siinä prosessissa mukana. Mites noi sun omat soitot? Soitat sä jotain jossain bändissä? Tämä ei ole ehkä oikea paikka ruveta nyt, mä oon huono mainostamaan itse. Mutta joo, kyllä mulla on aika pitkä muusikko tai tämmöinen bänditoiminta on ihan tuttua. Ei sikäli kysynyt, että mun mielestä se on vaan niin nastaa, että ihmiset, jotka itse on tehneet tätä hommaa, niin he todellakin tietävät, mistä on kysymys ja minkälaisia apuja tarvitaan. Ja sen takia tätä asiaa kysyin sinulta. Haluatko vielä kertoa jotain tulevista hankkeista vai siirrytäänkö eteenpäin? Nimittäin täällä kohta pitäisi bändit esitellä tietenkin. Mun puolesta siirrytään eteenpäin ja tosiaan mä oikeasti odotan innolla sitä tulevaa bändileiriä, kuten myös tietysti tätä iltaa, ja sille, että päästään tutustumaan bändit ja ohjaajat vähän paremmin keskenämme ja tiedetään toisista menemään. Mä toivotan oikein hyvää iltaa. Kiitoksia. Se voi ottaa sen. Kiitos. Kiitos Nisse, ja nyt päästään siihen osuuteen, jossa paljastamme tämän Rock Academyn bändit. Tulkaa kaikki bändit tänne lavalle vaan semmoisessa sujuvassa sekamelskassa. Pyydän lavalle yhtyeet Recovery, Skyri, Dawn, Crossroads, Carbine, Division 6, Hedu Peto sekä Emma Kerro. Nyt koko jengi tänne. Tässä on nimittäin lavallinen sellaista talenttia nyt koossa, että Kyllä, isot aplodit koko jengille. Heillä on edessään suuri työ, mutta varmasti myös suuria onnistumisia. Nyt en ihan ole varma, että kuka soittaa missäkin yhtyeessä, mutta jos tehdään niin, että kustakin yhtyeestä tai artistista, kun on kyse, niin joku esittelisi lyhyesti, ketä on bändissä ja minkä tyyppistä musaa soittavat, missä on Recoverin jätkät tai tytöt. Siellä on odotas. Ding ding. Täältä. Tätä voidaan kierrättää. Mikä sun nimi oli? Olen Luukas, hei. No niin, hei Luukas Recoverista. Esittele bändiä, kerro, tulkaa ihan tähän näin Framille vaan, niin no niin, minkä tyyppisestä jutusta on kysymys? Tää on vähän huono, kun laitetaan basisti esittelemään, mutta tässä on Lauri Norinen, kitarajoja, taustalaulut, Emil Stenbeck, rummut ja Joel Bonstorff, synaja, liidit. Minkälaista musaa te soitatte? Mulle annetaan määritellä. Tätä kutsutaan delegoinniksi. Me määritellään itsemme proge-vaikutteiseksi pop-rockiksi. Wow, kuulostaa mielenkiintoiselta. Tänään kuullaan hieman lisää siitä. Oikein paljon kiitos Recovery. Ja missä Skyri sitten? Skyri. Täältä löytyy. Eli ketä on bändissä ja minkä tyyppisestä progiksesta on kysymys? Ait naiset puhemieheksi. No niin. Tässä on Lauri, joka on meidän bassisti. Nikolas on soolokitaristi ja Tomppa rummuissa. Ja sinä olet? Mä oon Emilia, mä oon rytmikitaristi ja laulaja. Hienoa. Ja minkä tyyppinen esitys, minkälaista musaa me kuullaan tänään? Indie-rock, jos on vähän heavy-vaikutuksia, voisi sanoa jopa. Mielenkiintoinen kombo tuokin. Uploadit Skyrille, anteeksi. Sitten meillä on bändi nimeltä Dawn. Dawnista itse asiassa vähän puhuttiinkin tuossa jo espoolaisten kanssa. Ketäs te ootte ja mitä te teette? Mä oon Markus ja tosiaan mun veli on vielä matkalla tänne someen laulaja kitaristi. Mä oon meidän toinen laulaja kitaristi ja tässä on... Emil, soitan bassoa. Ossi, mä soitan rumpui. Ja tosiaan me soitetaan sellaista englanninkielistä melodista pop-rock-musiikkia. Hienoa. Kiitos Dawn. Ja sitten meillä on Crossroads myös Espoosta. Tervetuloa vaan Framille. Saa taputtaa välillä, jos tulee semmoinen fiilis. Ja tässä bändissä soittavat ketkä? Joo, eli Valtteri Huhtaja kitaraa ja laulaa. Ja sitten Kari Kalme seuraavana kitaristi ja taustalaulaja. Sitten rumpali Heikki Nieminen ja kiipparisti Arturi Huhtaja laulaa myös taustaa. Niin anteeksi, mikä sun nimi oli vielä? Ja Tuukka Lilja bassus. Ja Tuukka on bassossa ja minkälainen show tänään kuullaan? Mitä musaa? No se on sellaista alternative rockia.
menevää kamaa. Sellaista. Hienoa. Siis ihan erilaisia bändejä tähän mennessä. Aplodit myös heille. Mutta minkälaista musaa soittaa Carbine? Tervetuloa, tervetuloa. Kiitos, kiitos. Tosiaan, mä oon Jere Lamberg, laulan ja soitan bassoa. Aaro Kolehmainen, rumpali. Taneli, soitan rytmikitaraa. Aleksi, mä laulan stemmoja ja soitan solkitaraa semmoista. Eli te ette ole ilmeisesti mikään niinku Take That-tyyppinen poikabändi kuitenkaan. Ei, ei, ei. Näin mä jotenkin ymmärsin tästä. Mitä te teette? Soittaa semmoista rock-kautta heavy-musaa. Näin, ja heavy-kädet päälle vielä. Kiitoksia, tervetuloa Carbine. Sitten on bändiläisistä vielä Division 6. Annat sä sieltä jo sen mikrofonin. Esitelkää itsenne, nuoret herrat. Mä oon Toni ja mä soitan bassoa. Mä oon Sami ja mä soitan kitaraa. Mun nimi on Paavo ja mä soitan humpuja. Mun nimi on Bruno ja mä oon Bruno. Mun nimi on Lauri ja soitan kitaraa. No, kuka? Sä kerrot mä jo. Jatkaa. Hyvä. Niin, meidän laulaja puuttuu vielä tästä, Lukas. Mut annetaan aplodit vaikka Lukakselle tässä. Ehdottomasti. Kiitos. Ja kertokaa vähän teidän tyylistä. No me ollaan itsekin mietitty, että mitä me soitetaan, kun me ollaan päästy oikein, saatu mitään ratkaisua siihen, että millaista musaa se on, mutta jääkää kuuntelee. Okei, nyt alkaa kuulostaa mielenkiintoiselta. Joo. Hieno homma, kiitoksia. Tervetuloa Division 6. Sitten meillä on vielä pari soloartistia, eli Hedu Peto. Sieltä löytyy. Oh yeah. No, mitä sä teet? Mä teen kaiken. Mä soitan kitaraa ja mä laulan. Kyllä. Eli olet yhden naisen bändi? Kyllä, olen yhden jäbän bändi vain, hei. Kiitoksia ja tervetuloa oikein paljon. Kiitos. Ja sitten meillä on vielä Emma Kerro siellä. Terve. Terve, terve. Mitäs sinä teet musiikissa? Soitan kitaralla Emma Kerro musiikkiprojektissa ihan puhtoista poppia. Puhtoista poppia. Rehellinen meininki. Oikein paljon tervetuloa Rock Akademiaan. Ja vielä kerran aplodit tälle mahtavalle koko joukolle, eikö? Tälle mikellä kun taputtaa, voi tulla jännät äänet. Tässä vaiheessa päästetään nämä nuoret artistit keskittymään esiintyksiinsä. Kiitoksia. Nyt saa mennä sinne lepuuttelemaan vähäksi aikaa. Otetaan vielä yksi juttu tähän ennen kuin päästetään. Meillä on vielä tovi aikaa. Päästetään Santa Cruz tänne lauteille. Missä on Eevi Savolainen? Sun pitäisi tulla kertomaan Hattumediasta hieman sekä myös toimittajakoulutuksesta, jota on tulossa. Eli siis tämä lähetys, mikä nyt tänään näkyy tuolta netin kautta, sen toteuttavat yhdessä Hattumedia sekä Gloria. Kiitokset heille kaikille. Täällä on sulle mikki. Tossa, ole hyvä. Kiitos. Mutta Eevi, sanoisin lyhyesti, onko kova proggis laittaa tällaisen esittäjillan ohjelman nettiin? Se on kova homma, mutta se on sitäkin antoisampi homma. Et nyt iso käsi Glorialle, joka hoitaa tänään tätä monikamera-osastoa, ja me ollaan Hattumedian tyypit saatu keskittyä ihan vaan haastatteluiden tekoon. Aplodit Glorialle. Ja ilmeisesti toimintaan pääsee myös mukaan. Teillä on tulossa joku koulutus. Kerro vähän siitä. Joo, sen takia, minkä mä halusin tulla tänne vähän pitää tämmöisen pienen mainoskatkon, on se, että meillä on haku käynnissä tämmöiseen musiikkitoimittajakurssille. Se kurssi on vähän huono sana, kun siitä tulee vähän semmoisia kouluviboja, mutta älkää antako sen häiritä. Vaan niin kuin kaikki musiikkitoimittajaksi haluavat, niin voi hakea sinne mukaan 15-25V, ja siellä sitten koulutetaan mitä parhaimmassa seurassa ja hyvien vitsien saattelemana tietysti. Minkälaisia kaikkia juttuja siihen koulutukseen kuuluu? Ihan siis lähdetään perusteista, että miten artisteihin otetaan yhteyttä ja sitten tietysti niin kun meidän musiikkitoimittajat pääsee seuraamaan hyvinkin läheltä näitä Rock Academy-bändejä ja tässä on hyvinkin tiiviisti vuosien varrella mukana sit niin kun tässä ja tietysti meidän omat
musiikkitapahtumat, mitä meillä on, ja sitten artistit, mitä nuoret itse haluaa haastatella, niin pääsee sitten haastattelemaan niitäkin. Elvis ja silleen. Kyllä. Meillä on vaan maailman rajana, että niin kuin, se Elvis on ihan hyvä tavoite. Kerro vielä, miten tähän koulutukseen voi hakea. Osoitteessa hattu.net löytyy artikkeli ylimpänä sieltä. Sieltä löytyy ilmoittautumislinkki lomakkeeseen ja sinne kannattaa nyt heti mennä. Se ei ole hirveän vaikea lomake täytettäväksi, vaan kannattaa olla rehellinen. Ja haku on tosiaan käynnissä maanantaihin asti, eli vielä on muutama päivä aikaa sitten pyytää kaikki kaveritkin mukaan. Ja sitten tuossa viimeistään kuukauden päästä lähdetään Rymisten tekemään näitä juttuja nuorten toimittajien kanssa. Kuulostaa loistavalta koulutukselta. Kiitos paljon Eevi tästä tietoiskusta. Ja hei, hyvää työpäivää. Tehän olette täällä hommissa. Kyllä, tehkää nuoret ahkerasti duunia siellä. Yes. Kiitos Eevi. No niin, täältä kun katsotaan, se olisi vajaa vartti ennen kuin Santa Cruz räjäyttää tämän lavan. Ja siinä vartissa ehtii esimerkiksi käydä joko kotona jääkaapilla tai sitten täällä paikan päällä ehtii käydä esimerkiksi vessassa tai ottamassa mukillisen limunaadia tai sitten, mitä itse suosittelen lämpimästi, jos teillä ei ole korvatulppia mukana, niin käykää hakemassa korvatulpat tuosta eteisestä. Tuossa soundcheckia kuuntelin, niin kohta tulee kyllä kovaa ja mahtavaa meininkiä. Otetaan pieni breikki kohta tällä lavalla Santa Cruz.